Oletko koskaan tuntenut, että tapa, jolla ajattelet, ei täysin sovi siihen, mitä maailma odottaa sinulta? Että sinua on pyydetty olemaan loogisempi, vaikka toimit luonnostasi tunteella. Tai ehkä sinulle on sanottu, että olet liian herkkä, koska näet merkityksiä siellä, missä muut eivät näe mitään. Tässä videossa saatat nähdä itsesi uudella tavalla. Ja juuri nyt, ennen kuin mennään pidemmälle, kirjoita kommentteihin luku 1, jos olet joskus tuntenut, että ympäristö ei hyväksy täysin sitä, kuka todella olet. Älä myöskään unohda tykätä ja jakaa tämä video, koska lopussa on viesti, jonka haluat ehdottomasti kuulla. Carl Jung sanoi, että ihmisillä ei ole ajatuksia, vaan ajatuksilla on ihmisiä. Meidän mielemme ei synny tyhjiössä, vaan se muotoutuu ympäristön, kasvatuksen ja kulttuurin vaikutuksesta. Jo lapsuudesta lähtien sinua on ohjattu ajattelemaan tietyllä tavalla, mukautumaan normeihin ja tukahduttamaan ne osat itsestäsi, jotka eivät sovi yleiseen muottiin. Jungin mukaan jokainen ihminen toimii tietynlaisen mielen logiikan mukaan, ei satunnaisesti, vaan toistuvien ajattelumallien ohjaamana. Hän tunnisti 4 keskeistä persoonallisuustyyppiä. Ajattelijat, jotka nojaavat logiikkaan ja rakenteeseen, tuntevat, jotka tekevät päätöksiä arvojen ja merkitysten kautta. Aistijat, jotka elävät tässä ja nyt, konkreettisen todellisuuden kautta, ja intuitiiviset, jotka näkevät pintaa syvemmälle ja ajattelevat tulevaisuuden mahdollisuuksia. Mutta entä jos olet elänyt koko elämäsi väärän tyypin mukaisesti? Jos olet tukahduttanut todellisen luonteesi sopeutuaksesi siihen, mitä sinulta odotetaan? Tämä kysymys vie meidät seuraavaan tärkeään perusjaotteluun. Ei siihen, mitä ajattelet, vaan siihen, mihin suuntaan ajattelusi virtaa. Jos persoonallisuustyypit kertovat meille, miten ajattelemme, niin introversio ja ekstroversio paljastavat, minne mielemme energia suuntautuu. Tämä ero on Jungin typologian ytimessä ja usein täysin väärin ymmärretty. Useimmat ajattelevat, että introvertti on ujo ja hiljainen ja ekstrovertti on äänekäs ja ulospäin suuntautunut. Mutta Jung ei tarkoittanut sosiaalista käyttäytymistä. Hän puhui siitä, mihin ihminen suuntaa psyykkisen energiansa. Introvertti ei ole välttämättä arka, hän vain suuntautuu sisäänpäin, etsii merkityksiä, tarkkailee, analysoi ja lataa akkujaan omassa rauhassa. Ekstrovertti taas suuntautuu ulospäin. Hän kerää voimaa vuorovaikutuksesta, ulkoisista ärsykkeistä ja ympäristön virikkeistä. Nyt mieti hetki, missä tunnet todella lataavasi itsesi? Yksin hiljaisuudessa vai toiminnassa muiden keskellä? Kirjoita kommentteihin I, jos uskot olevasi introvertti, tai E, jos tunnistat itsesi ekstrovertiksi. Tällaiset pienet oivallukset voivat avata valtavia näkökulmia itsetuntemukseen. Introversio ja ekstroversio eivät ole luonteenpiirteitä, vaan syviä psyykkisiä suuntauksia. Ne eivät määrää, kuka sinä olet, vaan paljastavat, miten koet, maailman sisältäpäin vai ulkoa käsin. Mutta tämä on vasta pintaa. Nämä 2 asennetta, sisäänpäin ja ulospäin suuntautuminen, eivät elä erillään persoonallisuustoiminnoista. Ne värjäävät jokaista ajattelun, tuntemisen, aistimisen ja intuitiivisuuden muotoa. Ja juuri tästä alkaa Jungin ehkä kaikkein syvällisin oivallus, miten todellisuutta käsitellään. Kun introversio ja ekstroversio määrittelevät suunnan, johon mielemme suuntautuu, Jungin 4 perustoimintoa määrittelevät, miten koemme ja käsittelemme todellisuutta. Näitä toimintoja ovat ajattelu, tunteminen, aistiminen ja intuitio. Jokainen meistä käyttää näitä kaikkia, mutta yksi niistä hallitsee. Se on niin luonnollinen meille, että emme edes huomaa sen vaikutusta. Ajattelu tarkoittaa loogista päättelyä. Ajattelijat etsivät totuutta faktoista, kaavoista ja järjestyksestä. Tuntevat sen sijaan tekevät päätöksiä arvojen ja ihmissuhteiden perusteella, mikä tuntuu oikealta, mikä on moraalisesti kestävää. Aistijat keskittyvät siihen, mikä on konkreettista ja käsin kosketeltavaa. He elävät nykyhetkessä, luottavat omiin havaintoihinsa ja kokemuksiinsa. Intuitiiviset taas näkevät pinnan taakse. He poimivat symbolit, yhteydet ja mahdollisuudet, joita muut eivät huomaa. He katsovat tulevaan silloinkin, kun muut katsovat vain eteensä. Nämä toiminnot eivät ole oikeita tai vääriä,
Mutta jos et tunne omaasi, voit elää ristiriidassa itsesi kanssa. Kuvittele intuitiivinen ihminen, jota painostetaan keskittymään yksityiskohtiin ja käytäntöön, hän uupuu. Tai tunne ihminen, jota ympäristö pakottaa toimimaan kylmän logiikan kautta, hän menettää itsensä. Ehkä juuri siksi olet joskus kokenut, että elämä tuntuu raskaalta tai ristiriitaiselta ilman selkeää syytä. Nyt kysyn sinulta, mikä näistä 4 tuntuu eniten sinulta? Kirjoita kommentteihin A, jos olet ajattelija, T, jos tunnet, S, jos havaitset aistein tai N, jos luotat intuitioon. Vasta seuraavaksi alamme hahmottaa kokonaisuutta, sillä todellinen persoonallisuus ei ole vain yksi toiminto, vaan järjestys, jossa nämä kaikki elävät sinussa. Kun tunnistat oman hallitsevan toimintosi, olet vasta alussa. Jungin mukaan persoonallisuutemme ei koostu vain yhdestä tavasta kokea maailmaa, vaan siitä, kuinka eri toiminnot asettuvat hierarkiaan sisällämme. Tämä rakenne koostuu 4 tasosta: hallitseva, apu, 3. ja heikoin, eli niin sanottu inferior-toiminto. Hallitseva toiminto on kuin psyykesi päähenkilö, se ohjaa käyttäytymistäsi, ajatteluasi ja päätöksiäsi lähes automaattisesti. Mutta juuri sen vastapari, heikoin toiminto, kantaa usein eniten potentiaalia kasvuun. Ja koska se on meille vierain ja vaikein, se myös aiheuttaa eniten konflikteja ja epämukavuutta, varsinkin stressin, epävarmuuden tai uupumuksen hetkellä. Apufunktio tasapainottaa hallitsevaa puolta. Jos esimerkiksi ajattelu hallitsee, tunne voi olla tukena inhimillisyydessä ja myötätunnossa. 3. funktio pysyttelee taustalla, joskus vilahtelee luovuudessa tai intuitiossa, mutta harvoin täysin hallittuna. Heikoin funktio taas toimii alitajunnan varjossa. Se ei ole poissa, se vain toimii ilman tietoista ohjausta, ja juuri siksi sen vaikutus voi olla voimakas ja yllättävä. Ehkä olet rationaalinen ja johdonmukainen, mutta ahdistut, kun joudut kohtaamaan voimakkaita tunteita, tai kenties olet herkkä ja tunteikas, mutta tunnet itsesi eksyneeksi, kun joudut tekemään kylmiä loogisia päätöksiä. Nämä eivät ole sattumaa, vaan merkkejä siitä, että oma mielen rakenne kaipaa tasapainoa. Seuraavaksi sukellamme vielä syvemmälle siihen, mitä tapahtuu, kun nämä tiedostamattomat osat itsestäsi jäävät varjoon, ja kuinka ne alkavat ohjata sinua, vaikka et itse sitä huomaisi. Kun alitajuiset puolet persoonallisuudestasi jäävät syrjään, ne eivät katoa. Ne muuttuvat varjoksi. Jungin mukaan tämä varjo koostuu kaikista niistä puolista, joita emme hyväksy itsessämme. Se voi olla viha, kateus, haavoittuvuus. Itsekkyys ei siksi, että ne eivät kuuluisi meihin, vaan siksi, että meidät on opetettu torjumaan ne. Kuvittele lapsi, jolle sanotaan, älä ole vihainen tai ole aina kiltti. Tällainen lapsi oppii tukahduttamaan aggressionsa ja piilottamaan todelliset tunteensa. Ajan myötä nämä torjutut puolet siirtyvät tiedostamattomaan, mutta ne eivät lakkaa vaikuttamasta. Ne tulevat esiin hallitsemattomina reaktioina, äkillisenä raivona, jatkuvana itsensä sabotointina tai selittämättömänä vastenmielisyytenä muita kohtaan, jotka heijastavat meissä itsessämme jotain kieltämäämme. Varjo ei ole paha. Jung ei nähnyt sitä vihollisena, vaan porttina syvempään itsetuntemukseen. Meidän ei tarvitse taistella sitä vastaan. Meidän täytyy tunnistaa ja integroida se. Vain kohtaamalla ne puolet itsestämme, joita emme ole halunneet katsoa, voimme tulla kokonaisiksi. Kirjoita kommentteihin varjo, jos tunnet joskus, että jokin sinussa taistelee vastaan. Osa, jota et täysin ymmärrä, mutta joka vaikuttaa siihen, miten reagoit, tunnet ja toimit. Kun alamme nähdä nämä osat, emme ole enää niiden armoilla. Sen sijaan alamme ohjata itse omaa kehitystämme, mutta vaikka varjo voi selittää sisäisen ristiriidan, se ei ole tarinan loppu. Seuraavaksi pääsemme Jungin koko teorian ytimeen siihen, miten sinusta tulee kokonainen. Tämä ei ole itsensä muuttamista, vaan itsensä löytämistä. Varjoa kohtaamalla alamme vasta hahmottaa, kuka todella olemme. Mutta Jungin mukaan varsinainen muutos ei tapahdu torjuttuja puolia korjaamalla, vaan integroimalla ne osaksi itseämme. Tätä prosessia hän kutsui individuaatioksi. Se ei ole itsensä kehittämistä,
vaan itsensä muistamista. Useimmat ihmiset elävät elämänsä mukautuen siihen, mitä heiltä odotetaan. He samaistuvat yhteen rooliin, yhteen vahvuuteen ja torjuvat kaiken, mikä ei sovi siihen kuvaan. Mutta individuaatio tarkoittaa juuri päinvastaista. Rohkeutta kohdata kaikki puolet itsestään, järki ja tunne, kurinalaisuus ja impulsiivisuus, valo ja varjo. Et tule joksikin uudeksi, vaan sinuksi, aidosti ja kokonaisesti. Tällainen ihminen ei ole täydellinen, mutta hän on todellinen. Hän ei ole yhden toimintatavan vanki, vaan kykenee valitsemaan, milloin käyttää logiikkaa ja milloin empatiaa, milloin luottaa aisteihinsa ja milloin visioihinsa. Hänen sisäinen maailmansa on tasapainossa, ei siksi, että ristiriitoja ei olisi, vaan siksi, että ne ovat hyväksyttyjä. Useimmat jäävät tähän pisteeseen. Mutta sinä olet tullut tänne asti. Sinä kysyt kysymyksiä, jotka moni ei uskalla edes ajatella. Ja juuri siksi haluan, että pysähdyt vielä kerran. Mikä osa sinusta odottaa, että huomaat sen? Kirjoita kommentteihin kokonaisuus, jos olet valmis etsimään sitä, mikä on ollut sinussa koko ajan piilossa, mutta totta. Jos tämä video sai sinut ajattelemaan syvemmin, muista tykätä ja jakaa se. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa tällä matkalla. Lopuksi, niin kuin Jung sanoi, elämän suurin etuoikeus on tulla siksi, joka todella olet.